Nimeni on Anna-Mari Hekkala. Toimin kardiologina Suomen Sydänliitossa. Tervetuloa kuuntelemaan asiaa verenpaineesta. Kerron tässä luennon alkupuoliskolla, mikä se verenpaine oikein on, miksi on tärkeää hoitaa omaa verenpainettansa ja miten se tapahtuu. Ja sitten noin 20 minuutin kohdalla jälkeen vuoro vaihtuu ravitsemusasiantuntija Tuija Pusalle, joka kertoo, miten elintavoilla voi vaikuttaa verenpaineeseen. Voitte kommentoida tai esittää kysymyksiä luennon aikana kirjoittamalla chattiin, joka löytyy siitä näytöstä keskustelua kohdasta. Ja meidän asiantuntijamme Mari Bleck-Vehkaluoto on valmiina vastaamaan kysymyksiin kesken luennon. Kiitos kun kysytte. Aloitetaan. Kohonnut verenpaine on erittäin yleistä. Terveys 2017 tutkimuksessa esitettiin näinkin kovia lukemia, eli noin 2 miljoonalla suomalaisella on kohonnut verenpaine. Valitettavasti heillä vain puolella on tähän asiaan lääkitys, ja vaikka olisi lääkityskin, niin vain puolella lääkityistä verenpaine on oikeasti hoitotavoitteissa. On siis paljon henkilöitä, joilla on lääkitys, mutta aivan riittämättömällä tasolla ja verenpaine liian korkea. Omassa osuudessani kerron teille, mitä tämä kohonnut paine oikeastaan on ja miksi se on vaarallista. Kerron lyhyesti, mitkä tekijät vaikuttavat verenpaineeseen tai mitkä ovat niitä taustasyitä ja miten kohonnut verenpaine todetaan. Ja miten sitä hoidetaan. Verenpainetta on ymmärretty jo itse asiassa satoja vuosia, sillä jo 1600-luvulla ymmärrettiin, että sydänhän on se pumppu ja verisuonistossa on painetta. Ja ensimmäisen tällaisen verenpaineen mittaamiseen soveltuvan laitteen kehitti tällainen Rivarocki-niminen henkilö jo 1800-luvun loppupuolella. Ja jos olette nähneet sairaskertomuksessa esimerkiksi lääkärin merkinnän RR ja sen perässä verenpaineen lukemat, niin tämä RR-merkintä on peräisin täältä Rivarocki-nimestä. Aluksi osattiin mitata vain systolista eli yläpainetta. Ja varsin pian kuitenkin tuossa 1900-luvun alussa venäläinen lääkäri Nikolai Korotkov keksi kuunnella näitä pulssiääniä stetoskoopilla, ja tuolloin sitten saatiin käsitys myöskin diastolisesta, eli niin sanotusta alapaineesta. Ja jo ennen toista maailmansotaa tai siinä sotien kynnyksellä julkaistiin laaja tutkimus, jonka mukaan tämmöinen normaali verenpaine olisi yläpaine 90-120 ja alapaine 60-80 elohopeamillimetriä. Ja tässä samassa käsityksessä itse asiassa olemme vielä nykypäivänä, eli aika hyvin tämä vanha tutkimus osui jo tuolloin oikeaan. Tämä verenpaine on meidän valtimosuonissa vallitsevaa painetta, ikään kuin tällaista kohinaa putkistossa. Ja tässä kuvassa nähdään tuolla rintakehässä keskellä sydän. Oikeastihan sydän ei ole ihan näin suuri kuin tässä kuvassa näyttää olevan. Mutta sydämen tehtävä on pumpata verikierrokselle tänne meidän verisuoniin, jotta kaikki kudokset saavat hapekasta verta. Ja tämä verenpaineeseen vaikuttaa itse asiassa erittäin monet tekijät. Sydämen pumppausvoima ja nopeus vaikuttavat. Erityisen paljon vaikuttaa itse verisuonet. Eli nämä verisuonet eivät suinkaan ole mikään tämmöinen passiivinen putkisto, vaan erittäin aktiivinen elin. Ja verisuonia verhoavat solut vapauttavat paljonkin erilaisia aineita, jotka supistavat tai laajentavat näitä suonia. Hermosto vaikuttaa ja puhutaan tämmöisestä autonomisesta eli tahdosta riippumattomasta hermostosta, jossa on 2 osaa, sympaattinen eli kiihdyttävä ja sen vastavoima eli parasympaattinen elimistöä rauhoittava hermosto.
Ja nimenomaan tämä sympaattinen eli kiihdyttävä hermosto nostaa verenpainetta monin eri tavoin. Ja itse asiassa tämä hermoston vaikutus on se tekijä, joka yleensä varsin nopeasti tekee näitä verenpaineen kohottavia vaikutuksia. Munuaiset on erittäin tärkeä verenpainetta säätelevä elin myöskin. No mitä tämä liiallinen kohina ja liiallinen paine siellä putkistossa sitten aiheuttaa? No ainakin se kiihdyttää ateroskleroosia eli valtimoiden kovettumista. Tässä kuvassa näette tällaisen poikkimitan tämmöisestä valtimosta ja sinne on kertynyt sisälle töhnää, tämmöinen aterooma, joka sitten ahtauttaa verenvirtausta siellä suonistossa. Ja tämä ahtauma syntyy monista eri tekijöistä. Paha LDL-kolesteroli tämän kehittymisen käynnistää, mutta verenpaine kiihdyttää tätä prosessia. Ja tällä tavalla, kun valtimoissa verenvirtaus heikkenee, niin sillä on erilaisia, monenlaisia ikäviä seuraamuksia. Kohonnut verenpaine aiheuttaa myös sitten vuosien saatossa sydänlihaksen paksuuntumista, joka heikentää sydämen jousto-ominaisuuksia ja alkaa sitten aiheuttaa erityisesti rasitustilanteessa hengenahdistusta. Ja mitä tästä kaikesta sitten seuraa? Koska näitä valtimoverisuoniahan kulkeutuu joka puolelle meidän elimistöön, niin seuraamuksetkin voivat olla hyvin moninaisia. Sydämen suhteen tuhoisia seuraamuksia ovat sepevaltimotauti, eli sydämen omien valtimoiden ahtautuminen, kenties sydäninfarkti. Sydämen vajaatoimintaa voi kehittyä tavallisimmin nimenomaan tätä, mistä mainitsinkin, että jousto-ominaisuudet heikkenevät, jolloin sydämestä tulee jäykkä pumppu. Kohonnut verenpaine on yksi tärkeimmistä eteisvärinän taustasyistä. Mutta kyllä kohonneesta paineesta kärsivät sitten muutkin osat elimistössä. Kohonnut verenpaine on yksi tärkeimmistä tekijöistä aivoverenkiertohäiriöiden taustalla. Pahimmassa tapauksessa voi syntyä aivoverenvuoto tai aivoinfarkti, joka tarkoittaa aivoverensuonen tukkeutumista. Nämä vaskulaariset eli verisuoniperäiset tekijät ovat myös erittäin tärkeä tekijä muistisairauksien taustalla. Pitkään kohonnut paine voi aiheuttaa munuaisten vajaatoimintaa. Jos alaraajoihin menevät valtimot ahtautuvat, seurauksena on katkokävelyoire. Ja myöskin miehillä erektiohäiriö. Verenpaineen taustasyyt ovat moninaisia, mutta ylivoimaisesti kaikkein tavallisimpia ovat geenit ja meidän omat elintavat. Tuija kertoo elintapatekijöistä pian erittäin yksityiskohtaisesti ja asiantuntevasti. Geeneistä voin sanoa sen verran, että verenpaineen periytyvyys on erittäin monien geenien taustalla ja voidaan jopa puhua tämmöisestä syndroomista siellä taustalla. Ja tällä hetkellä meillä ei ole erityistä geenitestiä, jolla voisi omaa alttiuttansa esimerkiksi luotettavasti tutkia. Sitten on joukko harvinaisia syitä, joka selittää noin 5% näistä kohonneen verenpaineen taustoista. Eräät lääkeaineet voivat nostaa tai huumausaineet. Munuaissairaudet itsessään voivat nostaa verenpainetta, tai jos munuaisiin verta vievät valtimot ovat syystä tai toisesta ahtautuneet, niin tämä voi kohottaa painetta. Uniapnea on mielenkiintoinen osio, koska tiedetään, että uniapnea ja myös unihäiriöt, oli se sitten varsinainen uniapnea tai joku muu unen häiriytyminen, niin kohottavat myös painetta, ja erityisesti sitä yöaikaista painetta, jolloin elimistön pitäisi olla lepotilassa. Verenpaineen mittaaminen on eräänlainen tekniikkalaji, eli tarvitaan mittauslaite. Ja nykyisten suositusten mukaan tämä kohonneen verenpaineen toteaminen ja seuranta perustuvat kotona
tehtyihin mittauksiin. Ja mittaus tapahtuu pöydän ääressä istuessa. Tulette näkemään tässä kohtapuolin myös videon, miten tämä mittaaminen oikeasti tapahtuu. Suositellaan käytettäväksi olkavarsimittaria, jolloin tämä mittari tai mansetti asettuu ihan automaattisesti sydämen tasoon ja mittaustekniikka on silloin oikea. Edeltävästi tulisi olla riittävästi lepoa ja kannattaa ottaa ainakin 2 peräkkäistä mittausta. Verenpaine vaihtelee suuresti vuorokauden aikana. Tämä on ihan normaalia. Usein verenpaine on erityisesti aamulla koholla, koska aamulla herättyä tämä meidän elimistöä herättävä sympaattinen hermostomme pomppaa aktiiviseksi. Sen vuoksi mittauksia kannattaa ottaa ainakin aamuisin, joskus myös iltaisin ja systemaattisesti. Ei mitata esimerkiksi saunan jälkeen, jolloin on kaikki verisuonet auki ja tulos on todennäköisesti matala, tai pelkästään loma-aikana eikä lainkaan työaikana stressaantuneena, vaan pyritään ottamaan mittauksia sillä tavalla, että tulos olisi mahdollisimman luotettava ja paikkaansa pitävä. Ja kun sitten menee vastaanotolle näissä asioissa, niin omat mittaukset pitää aina ottaa mukaan ja näyttää niitä sinne lääkärille. Mittauksissa merkitään ylös myös pulssi, koska joskus verenpainemittari voi paljastaa eteisvärinä. Kun verenpaine on sitten todettu kohonneeksi näissä mittauksissa, niin tehdään tietyt jatkoselvittelyt. Tutkimuksia tarvitaan loppujen lopuksi aika vähän. Ja tärkeä on tietenkin tämä anamneesi, eli haastattelu, jossa yleensä lääkäri kysyy näistä sukutaustasta ja pitäisi kysyä mahdollisimman tarkkaan elintavoista, että jos sieltä löytyy joku tekijä, mihin voi vaikuttaa. Status eli lääkärin tutkimus, kuuntelu stetoskoopilla ja sitten tiettyjä verikokeita, jossa mitataan verenkuvaa, munuaisten toimintaa. Kolesteroliarvot, verensokeri kuuluvat tällaisiin perusselvityksiin kuin myös sydänfilmi. Keuhkokuva tarpeen mukaan erityistä harkintaa käyttäen. Ja jos sitten epäillään tämmöisiä harvinaisempia syitä, vaikkapa sitä munuaisvikaa siellä kohonneen verenpaineen taustalla, niin tämmöisessä tilanteessa sitten perusterveydenhuollosta voidaan lähettää erikoissairaanhoitoon sisätautilääkärin tutkimuksiin. Joissakin erityistapauksissa voidaan käyttää tämmöistä verenpaineen vuorokausirekisteröintiä, johon on oma mittauslaitteistonsa. Mansetti on koko vuorokauden tuossa käden ympäri kiedottuna ja se mittaa säännöllisesti painetta. Huomio myös yöaikaan. Eli tämä on sinällään hyvä tapa nähdä, miten verenpaine vuorokauden aikana vaihtelee. Mutta toisaalta monet ovat sanoneet, että kyllä siinä vähän yöuni häiriintyy, kun se mansetti puristuu siinä puolen tunnin tai tunnin välein siinä olkavarressa. Tähänkin on tekniikka tuomassa kyllä uusia ratkaisuja. Mutta tosiaankin erityistapauksissa, jos on vähän ihmeellisiä ne omat mittaustulokset, niin voidaan käyttää tällaista vuorokausinauhoitusta. No mikä se tavoite tai mikä olisi se painetaso sitten, mihin pyritään? Tässä on tämmöinen karkea taulukko. Ihanteellinen paine on yläpaine, eli tuo SVP, eli systolinen verenpaine alle 120 ja diastolinen alle 80. Ja kohonnut on selvästi, kun mennään yli 140/90. Ja tässä vielä on semmoinen erityinen huomio, että omissa kotimittauksissa haluaisimme vielä ottaa tuosta 5 pykälää molemmista pois. Eli alle 135-85 olisi semmoinen tavoitteleminen asia. Olen laittanut tuohon kohtaan tyydyttävä paine, eli tuo kategoria 130-139/85-90 punaisella lääkityskysymysmerkki, koska on tiettyjä sydänsairauksia, kuten esimerkiksi sepevaltimotauti, jossa haluttaisiin, että se painetaso olisi todellakin alle 130 yläpaine. Eli suositukset ovat tiukemmat, kun on
tällainen sydänsairaus jo olemassa. No mitä kaikki asiat siihen paineeseen sitten vaikuttavat? Hyvin monet. Kaikki yhdessä. Tässä on monia tekijöitä ja Tuija kertoo näistä teille kohta lisää. Erittäin usein potilaat tarvitsevat myös lääkehoitoa sen paineen korjaamiseksi, mutta silloinkaan ei pidä missään tapauksessa unohtaa näitä elintapatekijöitä, koska nämä toimii kaikki yhdessä. Ja monesti, jos esimerkiksi stressiä saadaan vähennettyä, vaikkapa pitkäaikaista työstressiä, niin verenpainekin saattaa korjaantua. Tämä ilmiö näkyy esimerkiksi, kun jää eläkkeelle, niin voi olla, että verenpainelääkkeitä pystytään jopa vähentämään siinä vaiheessa. Tai jos ihminen onnistuu laiduttamaan, niin aikaisemmin, jos on ollut käytössä 3-4 verenpainelääkettä, niin sieltä voidaan saada puolet lääkityksestä jopa pois. Kohonneen verenpaineen lääkehoitoon on meillä tarjolla monia eri valmisteita. Tässä olen kirjoittanut ylös nämä pääryhmät. Eli oikeastaan siinä järjestyksessä, mitä niitä suositellaan käytettävä. Tavallisesti aloitetaan aina tämmöisellä aseestäjällä, jonka vaihtoehto on ATR-salpaaja. Tunnettuja valmisteita ovat esimerkiksi Gardase tai Lisinopriili tai Candesartani, Valsartani, tämän tyyppisiä lääkkeitä. Kalsiumin esteistä kaikkein tavallisin on amlodipiini, joka taitaa olla Suomen eniten käytetty verenpainelääke. Beta-salpaaja on siellä alimmalla rivillä. Eli vielä tuossa 90-luvulla vuosituhannen alussakin beta-salpaajaa käytettiin yleensä ihan ensisijaisesti, mutta nykysuosituksissa ne on oikeastaan vasta tuolla neljäntenä. Käytetään, jos lääkkeelle on joku muukin syy, kuten esimerkiksi eteisvärinä tai joku muu rytmihäiriö, tai sitten näillä muilla lääkkeillä ei ole saatu hyvää vaikutusta. Kerroin teille aluksi, että varsin usein verenpaineen hoito ei kuitenkaan toteudu niin kuin halusimme ja toivoisimme. Mistä tämä johtuu? Yksi syy on ehkä se, että oikeasti ihminen ei ehkä tiedä, miksi se verenpaine on niin vaarallista ja miten sitä voisi optimaalisesti sitten hoitaa. Toinen tärkeä tekijä, niin kuin monessa muussakin sairaudessa saattaa olla, on se, että kohonnut paine ei anna mitään erityistä oiretta. Vasta kun paine on ihan todella vaarallisen korkea, saattaa tulla päähän kohinaa tai pään särkyä tyypillisimmillään, huonoa oloa, heikottavia tuntemuksia. Mutta erittäin usein, varsinkin lievästi koholla oleva paine, on täysin oireetonta. Ja kuinka se tuntuisikaan sitten tärkeältä, jos ongelma ei anna mitään merkkiä. Eli hoito ei tunnu tärkeältä, plus sitten vielä erittäin usein nämä elintapahoidon tavoitteet jää toteutumatta. Olen listannut tähän taulukkoon eräitä tavallisimpia lääkitykseen liittyviä ongelmia, joihin olen urallani törmännyt. Yksi tavallinen on se, että tuntuu, että niitä lääkkeitä on liikaa. Ja jostain haluaa sitten nipistää pois, niin se saattaa olla se verenpainelääke. Ja erittäin usein verenpaineen hoitoon tarvitaan 2 tai 3 lääkettä yhtä aikaa. Ja itse asiassa suositus onkin, että käytettäisiin näitä lääkkeitä mieluummin 2 lääkettä pienellä annoksella kuin 1 lääke maksimiannoksella. Tuolloin näitä lääkkeiden haittojakin tulee vähemmän. Erittäin monista verenpainelääkkeistä löytyy monipilleri, joka tarkoittaa sitä, että samassa pillerissä on monta eri lääkettä yhdessä. Tämä helpottaa sitä lääkkeenottoa. Jos on ongelma, että ne tahtoo jäädä ottamatta ne lääkkeet, silloin lääkärin täytyisi miettiä, että se lääkkeiden otto olisi mahdollisimman helppoa, kenties kerran päivässä vain sen sijaan, että pitäisi ottaa aamuin illoin. Dosetti on erittäin tärkeä, eli lääkeannostelija ja erilaiset muistutukset, mitä puhelimiin saa. Sitten yksi tämmöinen erittäin tavallinen on se, että tuntemukset, että saa lääkehaittoja. Ja se on ihan totta, että kyllähän kaikilla lääkkeillä voi olla haittavaikutuksia, mutta silloin
ratkaisu pitäisi olla sellainen pysyvä hoitosuhde, eli sama lääkäri, joka sitten etsii niitä sopivia annoksia tai sopivia valmisteita ja sopivaa tapaa toteuttaa sitä lääkehoitoa. Et se on vähän ongelmana, että jos lääkäri vaihtuu joka kerta siellä vastaanotolla, niin taas täytyy aloittaa alusta kertomaan, että miksi tämä lääke ei mulle sopinut ja tuokaan ei sopinut, niin se on vaikeampaa se hoidon toteuttaminen. Nämä ase-estäjälääkkeet, joista mainitsin, esimerkiksi se ramipriili, eli Gardase-niminen, yksi tavallisimmista, niin ne voivat aiheuttaa kuivaa yskää, tämmöistä köhittävää yskää. Se on tunnettu haittavaikutus. Ja silloin ratkaisu on lääkkeenvaihto sarttaani, jolloin yskä häviää. Yksi tavallinen ongelma on myös se, että lääkeannokset ovat liian pieniä. Jatketaan vuosikausia pienillä riittämättömillä annoksilla. Ja silloin täytyy muistaa, että verenpainepotilaankin täytyy käydä seurantakäynneillä yhden tai viimeistään 2 vuoden välein. Ja seurantakäynti ei ole pelkkää reseptin uusimista, vaan siellä pitäisi lääkärin katsoa ne mittaustulokset, että hoito varmasti toteutuu hyvin. On eittämättä tilanteita, että paine on korkea hyvästä lääkityksestä huolimatta, mutta siihenkin löytyy minulta takataskusta valmiste, eli lääke, jonka nimihirviö on siinä alimmalla rivillä, aldosteroni antagonisti, joka erittäin usein kyllä toimii sitten tämmöisessä tilanteessa. Spironolaktoni on nimeltänsä, jos jollakulla sellainen sattuu olemaan. Ja olisi erittäin hyvä, että elintapamuutokset onnistuisivat, niin silloinkin voidaan päästä parempaan hoitotulokseen. Kun 90-luvulla valmistuin lääkäriksi, niin silloin oli vielä käsitys, että kyllä nyt ikäihmisillä saa verenpaine olla korkea, että se on se 100 plus ikä yläpaine sopiva. Mutta tämä on täysin harhaluulo, se ei pidä paikkansa. Kyllä yli 80-vuotiaillakin verenpainetavoitteet on ihan samat kuin nuoremmilla. Joskus on sellaisia tilanteita, niin kuin esimerkiksi tämä ortostaattinen hypotensio, joka tarkoittaa sitä, että esimerkiksi aamulla sängystä ylös noustessa tuppaa huimaamaan, kun verenpaine äkkisesti romahtaa, niin silloin voidaan hyväksyä ikääntyneillekin pikkusen korkeampia verenpaineita. Ja on hyvä muistaa, että on joitain lääkkeitä, jotka saattaa sitten ikävästi alentaa verenpainetta liikaakin. Ja tämä tamsulosiini on eturauhasen liikakasvuun käytettävä lääke, joka on erittäin tavallinen ikääntyneillä miehillä ja voi aiheuttaa sellaisen verenpaineen laskun, että jopa pyörtyy. Ja seuraavaksi katsomme videon verenpaineen mittaamisesta, jonka jälkeen Tuija jatkaa kertomalla elintapahoidosta. Jengi hei! Käydään vielä kerran tää pitch läpitte. It's show time! Pressure Monkey proudly presents verenpainemittari, joka säästää ihmishenkiä ja miljoonia euroja yhteiskunnan varoja. Näin se toimii. Ennen mittausta vältä 1,5 tunnin ajan fyysistä ponnistelua, tupakointia, alkoholia, kahvia, teetä sekä kola- ja energiajuomia. Valitse meluton, kiireetön ja lämmin mittauspaikka. Istu selkänojalliseen tuoliin, nojaudu selkänojaan ja istu mahdollisimman rennosti. Kiedo mansetti paljaan olkavarren ympärille siten, että sormi mahtuu mansetin ja olkavarren väliin. Katso, että ilmaletkun kiinnityskohta on ylöspäin ja että letku kulkee vapaasti. Tue käsivarsi noin 90 asteen kulmaan siten, että mansetti ja sydän ovat samalla tasolla. Pidä käsi rentona. Kun olet kiinnittänyt mansetin olkavarteen, rauhoitu ennen mittausta noin 5 minuutin ajaksi. Suorita mittaus. Ole aivan rento. Älä puhu tai liiku mittauksen aikana. Toista mittaus 1-2 minuutin kuluttua ja merkitse molemmat tulokset muistiin. Yhteistyössä Sydänliitto ja Omron. Lisätiedot sydan.fi/verenpaine ja omron-healthcare.fi. Ja sitten jatketaan elintapamuutoksilla ja miten se voi vaikuttaa verenpaineeseen.
Mun nimi on Tuija Pusa ja toimin ravitsemusasiantuntijana Sydänliitossa. Aloitetaan sitten heti semmoisella koostekaaviolla. Koostekaaviolla, josta näkyy heti suoraan, että mitkä kaikki elintavat voivat alentaa verenpainetta. Ja ensimmäisenä siellä pistää silmään tietenkin se, että kannattaa lopettaa tupakointi. Mutta sitten se, että mitä enemmän, niin liikuntaa, kasviksia, kuitua ja taas puolestaan vähemmän olisi hyvä saada suolaa, ylipainoa alentaa, lakritsia vähemmän, alkoholia vähemmän ja mahdollisesti myös stressata vähemmän. Eli kaikilla näillä on vaikutuksia verenpaineeseen, mutta näillä monella, niin kuin huomaatte, niin on vaikutuksia myös kokonaisriskiin, kun puhutaan sydän- ja verisuonisairauksista. Eli ne vaikuttaa monella tavalla. Siirrytään heti sitten seuraavaksi katsomaan sitten niitä ruokamuutoksia ja ruokavalioasioita. Ja nehän ovat tehokkaita, niin kuin nämä kaikki elintapamuutoksetkin, niin kuin tuossa Anna-Mari edellä kertoi, että elintapamuutoksilla ja ruokavaliomuutoksella voidaan saavuttaa jopa sellainen verenpainetaso, että verenpainelääkettä voidaan alentaa. Ja jos verenpainelääkitys on, niin elintapamuutokset aina auttaa siinä mukana. Ne tehostaa verenpainelääkityksen tehoa. Ja mitä pitää lisätä, niin se olisi kuitua riittävästi, kasviksia runsaasti, vähemmän suolaa. Mutta sitten täällä on tämmöinen yksi kuriositeetti, joka ei liity mitenkään muihin riskitekijöihin, vaan ainoastaan tähän verenpaineeseen, ja se on toi lakritsi ja salmiakki. Ja sitten vielä alkoholi. Tässä oli nämä ruokavaliomuutokset. Tarkastellaan tuo suolaa vähän tarkemmin. Tässä on esimerkkinä tämmöinen erityinen ruokavalio, kokonaisruokavalio, nimeltään DASH-ruokavalio, verrattuna tavalliseen ruokavalioon, ja sitten sen vaikutukset, miten se vaikuttaa verenpaineeseen. Ja tuossa kaaviossa näkyy pelkästään tuo yläpaine, eli systolinen verenpaine ja sen muutokset. Tuo tavallinen ruokavalio on tässä tämmöinen amerikkalaisten normaali ruokavalio, eli siellähän ei ole runsaasti kasviksia, siellä on aika paljon lihatuotteita, ei ole paljon maitovalmisteita, kun taas tämä DASH-ruokavalio on suunniteltu nimenomaan verenpaineen alentamiseen. Siellä on runsaasti kasviksia, siellä on amerikkalaisittain runsaasti maitotuotteita, mutta meidän suomalaisten näkökulmasta voi sanoa, että ihan suositusten mukaisesti. Vähemmän punaista lihaa, vähemmän prosessoitua lihaa, rasvan laatu kunnossa, ei ole paljon makeita naposteltavia. Eli voisi sanoa, että ihan tämmöinen terveellinen ruokavalio sydänterveyden näkökulmasta. Ja niin kuin huomaatte, niin näiden ero on jo merkittävä. Eli tämmöisellä ihan kokonaisruokavalion muutoksella päästään jo selkeästi verenpainetta alentamaan. Ja sitten kun mennään vielä eteenpäin näitä viivoja, niin tässä on kokeiltu sitten molemmille ruokavalioille niin, että on vähennetty vielä suolaa näiden kaikkien muutosten lisäksi. Ja niin kuin huomaatte, niin mitä vähemmän suolaa ruokavaliosta, niin sitä alemmat on paineet. Eli suolan vähentämisellä on selkeästi tämmöinen itsenäinen vaikutus verenpaineeseen, ja se on sitten lineaarinen, eli muutoksen suuruus vaikuttaa myös sitten siihen verenpaineen muutokseen. Eli suolan vähentäminen voi vähentää verenpainelääkkeen tarvetta ja parantaa lääkkeiden vaikutusta. Sitten tutkaillaan vähän enemmän tätä suola-asiaa käytännössä. Ruokasuola, eli natriumkloridi. Natrium on siellä se, kun sitä saadaan liikaa, niin se nostaa verenpainetta ja puolestaan sen vähentäminen alentaa verenpainetta. Natriumhan on alkuaine, jota me kaikki tarvitaan, mutta me saadaan sitä oikeastaan ihan luontaisesti elintarvikkeista. Niissä on siis luontaisesti natriumia sen verran, että me ei oikeastaan tarvittaisi lisättyä suolaa ollenkaan meidän ruokavaliossa. No sitten on päädytty suosittelemaan, että enintään 5 grammaa päivässä, se on suurin piirtein teelusikallisen verran, pitäisi päivässä saada enintään suolaa, vähentää suolansaantia sinne, ja me saadaan tällä hetkellä 2-kertainen määrä melkein suolaa päivässä. No mistä sitä suolaa sitten oikein löytyy? Sitähän on oikeastaan, voi sanoa, että kaikessa ruuassa, ja tarkastellaan sitä ehkä tämmöisen kaikille tutun ruokakolmion avulla. Eli suola on valitettavasti piilossa. Moni, joka sanoo, että en lisää ruokaan suolaa ollenkaan, niin voi yllättyä siitä, että kuinka monessa elintarvikkeessa suolaa on. Tuossa alhaallahan on tämä meidän ruokavalion perusta, eli kasvikset, marjat, hedelmät, juurekset, vihannekset löytyy sieltä. Niissähän ei luontaisesti, jos suolaa ei ole lisätty, niin ei ole suolaa ollenkaan, ainoastaan vähän sitä luontaista natriumia ihan jonkun verran. Mutta sitten kun tämä kasvikset prosessoidaan, eli ne pakataan, niitä säilytään, tehdään säilykkeitä, tehdään ehkä tämmöisiä puolivalmisteita, joita maustetaan, niin silloin niissä voi olla suolaa lisättynä.
Seuraava ryhmä on viljavalmisteet, jossa löytyy myös suolaa. Siis jauhoissahan ei luontaisesti ole suolaa lisättynä, mutta heti kun niissä tehdään leivonnaisia, leipää, muroja, mysliä, sämpylöitä ynnä muuta valmisteita, niin silloin sieltä löytyy suolaa. Ja sitten löytyy tänne pääruokaosasto, eli lihat, kalat, kasvisruokavalmisteet. Kun niitä valmistetaan ruuaksi, joko siellä kotikeittiössä tai teollisuudessa, niin niissä on runsaasti suolaa. Luontaisestihan taas kalassa ja lihassa ei ole muuta kuin luontaista natrium, eli suolaa ei ole siellä. Sitten siellä näkyy vielä leivänpäällistä, eli kinkut ja leikkeleet ja juustot ja levitteet. Niistä löytyy runsaasti suolaa. Ja sitten vielä isona ryhmänä löytyy myös nämä naposteltavat ja herkut, suolaiset naposteltavat ja sipsit ynnä muut vastaavat. Eli suolaa löytyy oikeastaan todella monesta ruokaryhmästä meidän arkisessa syömisessä. No mistä sen sitten tietää, mistä löytyy suolaa ja kuinka paljon, niin oikeastaan ainoastaan pakkausmerkintöjä tutkimalla voi havaita sen, kuinka paljon suolaa tuotteessa on. Ja suolahan pitää merkitä sinne pakkaukseen, että se täytyy lain mukaan siellä olla. Ja jos on tämmöinen kaupassa pakattu elintarvike, niin sitten se tieto löytyy sieltä henkilökunnalta, se kannattaa sieltä käydä tarkistamassa. Eli suola löytyy sieltä, mutta miten sitten voi päätellä sitä, että onko tuo paljon vai vähän, kun tässä tuotteessa esimerkiksi on 0,9 grammaa suolaa per 100 grammaa, eli 0,9%. Niin oikeastaan se vaatii semmoisen yksinkertaisen kertolaskun, että jos tässä tapauksessa olisi valmisruoka-annos kyseessä ja annoskoko olisi 300 grammaa, niin se kertaa 0,9%, niin saadaan 2,7 grammaa suolaa per annos. Ja kun vertaa siihen 5 grammaan, joka oli päivän maksimitavoite, niin tuo on jo oikeastaan todella paljon suolaa tuosta per annoksesta kertyy. Eli käytännössä suolan vähentämisen vinkkilista tulee tässä. Eli vähäsuolaisia elintarvikkeita kannattaa valita erityisesti leivistä, leivonnaisista. Ja suomalaiset syödään aika paljon leipää, jolloin leivästä kertyy iso suolapompsi meidän päivän suolasaamissa. Kaikki leivän päälliset, eli leikkeleet, juustot, levitteet, niistä kertyy lisää suolaa. Valmisruuat, puolivalmisteet, myös se kotona valmistaminen tuo lisää suolaa. Kannattaa yrittää etsiä semmoisia tuotteita, missä lukee, että vähemmän suolaa tai suolaa vähennetty, niin silloin siinä tuotteessa on, pitää olla myös vähemmän suolaa kuin tavanomaisessa vaihtoehdossa. Ja tietenkin sydänmerkki on semmoinen keino, joka auttaa myös löytämään vähemmän suolaa sisältäviä tuotteita. Ja sitten jos on oikein tiukkaa suolarajoitusta haluaa noudattaa, niin sitten voi näistä sydänmerkkituotteistakin vielä valita vähempisuolaisia vaihtoehtoja. No sitten tietenkin se kolmion yläosa, eli nämä kaikki naposteltavat, sipsit ynnä muut vastaavat, kun niitä nehän maistuukin suolassa, eli ne tietää, että niitä kannattaa nauttia mahdollisimman harvoin. Sitten tämä, mikä monelle on sitten yllätys, on homejuustot, fetajuustot, grillausjuustot, halloumit ynnä muut. Niissä on runsaasti suolaa. Kestomakrattakin maistuu suolaiselta, kaikki säilykkeet. Ja sitten ehkä yllätys monelle on vissyvedet. Laskin tuossa, että noin 0,5 litran vissyvesipullo sisältää 0,6 grammaa suolaa. Eli sieltä tulee aikamoinen pompsi, jos näitä päivittäin nauttii, näitä vesiä. Ja sitten tietenkin se kotiruuan valmistus. Pippurit, yrtit sellaisenaan ei sisällä suolaa, mutta sitten heti kun niistä on tehty sekoitus tai sitten esimerkiksi liemikuutiot, mausteseokset, maustekastikkeet, soijakastikkeet, niissä on runsaasti suolaa. Eli voi sanoa, että aika hyvin voi saada liikaa suolaa ihan oma valmistamasta ruuastakin, vaikka suolaa itsessään ei lisäisikään, jos käyttää tämmöisiä valmiita mausteseoksia. Ja yksi vinkki on se, että mittaa sen suolamäärin ja alkaa sitten pikkuhiljaa vähentämään sen käyttöä. Ja yksi sellainen myytti, minkä haluaisin tässä murtaa, on tämä terveellinen suola. Löytyykö sellaista vai ei? Ja tässä on tämmöinen kaavio, jossa näette vihreällä pylväällä on merkitty tämä tavallinen tämmöinen ruokasuola, joka on meille kaikille tuttu. Ja sitten löytyy sen natriumpitoisuus, sitten näiden suolojen kaalium, magnesium ja kalsium, eli tämmöisten kivennäisaineiden pitoisuus, joka mahdollisesti vaikuttaa myös verenpaineeseen. Sitten tuossa punaisella on tämmöinen yleisesti markkinoitu ruususuola tai sitten tuo vaaleanpunainen on tämmöinen merisuola, onko se puhdistettu tai puhdistamaton, joka tapauksessa samanlainen tuote. Niin kuin huomaatte, niin näissä kaikissa on tosi paljon natriumia. Ihan yhtä paljon löytyy ruususuolasta, Himalajan suolasta, vuorisuolasta tai merisuolasta natriumia, eli sitä haitallista verenpainetta kohottavaa ainesosaa, kuin tuossa meidän tavallisessa pöytäsuolassakin.
Eli ne eivät ole siinä mielessä yhtään terveellisempiä. Ja sitten taas, jos vertaa niitä, näitä markkinoidaan myös näitä tuotteita sillä, että näistä löytyisi näitä muita kivennäisaineita paljon, ja ne sitten ikään kuin kumoaisi tämän natriumin vaikutuksen, niin huomaatte, kuinka vähän niissä loppujen lopuksi on, on näitä erilaisia kivennäisaineita verrattuna esimerkiksi keltaisella merkittyyn yhteen kappaleeseen perunaa tai maito, 1 desilitra, josta löytyy huomattavasti enemmän kalsiumia ja kaaliumia. Eli näitä erikoissuoloja ei kannata käyttää sen takia, että niissä on ihan yhtä paljon natriumia kuin tavallisessa suolassa, mutta myöskään näiden muiden kivennäisaineiden pitoisuus on niin pieni, että niillä ei ole mitään terveydellistä vaikutusta. Mutta ainoa ehkä semmoinen vähän parempi suola on sitten nämä mineraalisuolet, eli tuolla ruskealla pylväällä merkitty, niin huomaat, että siellä on selkeästi vähemmän natriumia, koska sitä osa sitä natriumista on korvattu kaalium- tai magnesiumyhdisteillä, jolloin natriumin saanti sitä kautta vähenee, jos siirtyy suoraan käyttämään mineraalisuolaa. Tästä on hyötyä silloin, jos itsellä valmistaa ruokaa paljon ja lisää itse sen suolan sinne ruokaan, niin silloinhan se, kun vaihtaa tavallisen suolan mineraalisuolaa, niin silloin sitä on hyötyä. Natriumin saanti vähenee. Mutta osa kertoo, että tämä maku ei ole samanlainen, jolloin sitä suolaa tulee lisättyä selkeästi enemmän, niin silloin se natriumin saanti ei vähenekään. Eli käytännössä summa summarum tavoitteena on vähentää mitä tahansa suolaa käytätkin, niin vähennä sen käyttöä. Ja sitten jos valitset jotain erikoissuolaa, niin valitse jodioitu suola. Se on parempi vaihtoehto. No sitten mennään tämmöiseen erikoisuuteen kuin lakritsi. Ja tämmöinen lakritsiuute, jota käytetään monessa elintarvikkeissa makeuttamaan erilaisia tuotteita. Sieltä löytyy tämmöistä glykyritsiinihappoa, voisi sanoa suomeksi, että lakritsihappoa. Ja tämä on ainesosa, joka nostaa verenpainetta ja saattaa aiheuttaa hypokalemiaa, eli veren alhaista kaaliumpitoisuutta. Puhutaan tämmöistä lakritsioireyhtymästä. Ja osa ihmisistä on hyvin herkkiä tälle lakritsiuuteen vaikutukselle. Ja jopa 50 grammaa, eli se on sellainen 3-4 semmoista pientä lakupötköä yhteensä. Jos niitä päivittäin nauttii, niin tämä oireyhtymä saattaa jo laueta ihan siitä syystä. No useimmille tuo 200 grammaa lakritsia päivittäin vasta alkaa aiheuttaa haittoja, mutta herkille ihmisille tuo 50 grammaa jo riittää. Se ei ole pelkästään lakritsuotuotteissa, vaan sitä löytyy myös erilaisista pastilleista, purukumeista ja jopa teejuomista. Sitä käytetään siellä makuaineena. Ja törmäsin yhteen tämmöiseen tapausselostukseen, jossa henkilö oli nauttinut 8 annosta teepusseina, siis 8 teepussia päivässä pitkän aikaa tämmöisiä lakritsiuutetta sisältäviä juomia. Hänellä oli selkeästi kohonnut verenpaine ja hypokalemia. Eli vaikutusta on myös näillä teejuomilla, ne kannattaa katsoa tarkkaan, mitä sieltä löytyy, jos on herkkä tälle lakritsiuutteelle. No saunakituotteissa, paitsi että siellä on lakritsiuutetta, niin siellä saattaa olla myös suolaa. Ja tuommoisen nopean tutkailun perusteella niin hajonta on aika suuri. 0-6% saattaa salmiakkituotteessa olla suolaa. Eli ihan semmoinen pieni 20 gramman salmiakkirasiakin saattaa sisältää jo gramman suolaa. Eli niitäkin kannattaa tarkastella tarkemmin sitten, jos näitä tykkää nauttia. Eli käytännössä lakritsia ja salmiakkia ei suositella sydän- ja verisuonitautia sairastaville, eikä niille, joilla on kohonnut verenpaine, ja sitten tämmöisenä poikkeusryhmänä myöskin, niin ei raskaana oleville suositella lainkaan. Silloin tällöin, jos nauttii, niin sitä ei ole haittaa, mutta jatkuvaan käyttöön ei ole suositeltavaa. Eli tässä vielä kooste tuosta ruokavaliovaikutuksista, mitä kannattaa tehdä, jos verenpaine on koholla, minkälaisia keinoja lähteä kokeilemaan, eli vähemmän suolaa, runsaasti kasviksia, niitä mistä tykkää, vähärasvaisia maitovalmisteita, kalaa kannattaa myös nauttia, se voi olla sekä rasvasta että vähärasvaista kalaa verenpaineen kannalta, molemmat on yhtä tehokkaita, kuitua enemmän ruokavalioon ja sitten vielä nämä lakritsituotteet. Sitten näihin muihin elintapoihin, liikunta. Eli tämä on ilouutinen siinä mielessä, että mitä tahansa liikuntaa harrastaa, niin sillä on merkitystä. Olkoon sitten kestävyysliikuntaa tai lihasvoimaharjoittelua tai näiden yhdistelmää, niin molemmilla on vaikutuksia verenpaineeseen. Ja tuo kohtuukuormitteisuus voisi kuvata, että se on tämmöistä reipasta kävelyä. Kaikki suurin piirtein tietää, miten se vaikuttaa. Se pikkasen hengästyttää. Se riittää siitä kuormituksesta. Suosituksena on, että 5 kertaa 1,5 tuntia. Reippaasti viikossa. Se voi olla ihan pätkittäinkin, ei tarvitse olla yhtäjaksoista 1,5 tuntia, kunhan sen kokoaa suurin piirtein päivän mittaan. Ja parasta olisi tietenkin se, että liikkuisi mielellään joka päivä ja etsii sen oman tavan
liikkua, se mikä itselle sopii ja mistä itse tykkää. Ja niin kuin näissä kaikissa elintapamuutoksissa, niin jos ajattelee, kuinka pitkään pitäisi yrittää, niin alkaa oikeastaan niin kuin vaikutuksia näkyä jo vähän riippuen siitä, kuinka suuria muutoksia tekee, mikä on lähtötilanne 1-2 kuukauden kuluessa voi alkaa havaita jo vaikutuksia verenpaineissa. Ja tuossa huomaan, että nyt kysytään sitä, että kun teessä on lakritsijuurta, tarkoittaako se samaa kuin lakritsiuute, niin kyllä. Lakritsiuute on valmistettu lakritsijuuresta, eli kyseessä on ihan sama kasvi ja sama yhdiste. Ja niitä molempia voi tarkastella sieltä pakkausmerkinnöistä, mitä tuotteessa on käytetty. Valitettavasti meillä ei ole tietoa siitä, että kuinka paljon näitä lakritsiuutetta ja lakritsijuurta on näissä tuotteissa. Semmoisia tietoja ei ole saatavilla. Ja jopa lakritsijuurenkin tai lakritsiuutteen glykyritsiinipitoisuus saattaa vaihdella, niin sitäkään ei ole mitään tarkkoja tietoja. Mutta vielä lopuksi kooste näistä elintapa-asioista. Eli suola, lakritsi, terveellinen ruokavalio kokonaisuudessaan, tehostaa kohonneen verenpaineen hoitoa, verenpaineen alentamista. Ja sitten vielä lisää liikkumista. Mutta sitten se alkoholi, mistä ei ollut vielä aikaisemmin puhetta. Eli alkoholi, kun alkoholia käyttää runsaasti ja säännöllisesti, niin se selkeästi kohottaa verenpainetta ja heikentää verenpaineen lääkkeiden tehoa. Ja suosituksena on, että maksimissaan naiset yksi annos, alkoholiannos, ravintola-annos per päivä ja miehille enintään 2 ravintola-annosta per päivä. Ja ravintola-annos tosiaan tarkoittaa sitä, että se on suurin piirtein se pieni pullo olutta, keskiolutta tai sitten se 12 senttiä viiniä, niin se on se yksi ravintola-annos. Mutta mielellään ei joka päivä ja sitten maksimi kerta-annoksena suositellaan, että ei enintään 5 annosta enempää. Ja alkoholia muutenkaan ei suositella sydänterveyden edistämiseksi missään tapauksessa. Se ei ole lääke sydän sairauksien hoitamisessa tai ehkäisyssä. No, rentoutuminen ja lepo, se on tietenkin tärkeää ihan senkin takia, että sitten jaksaa paremmin pitää itsestään huolta, jaksaa liikkua, jaksaa miettiä ruoka-asioita ja muutenkin huolehtia itsestään. Se, että meillä Anna-Mari puhuu tästä stressistä, niin se tosiaankin, jos työperäinen stressi yhtäkkiä vähenee tai saadaan vähennettyä, niin se alentaa jo joillakin verenpainetta. Ja sitten on meillä erilaisia rentoutumismenetelmiä, mutta niiden tämmöistä tutkimustietoa ei välttämättä ole, että se auttaisi. Mutta ainahan auttaa se, että pääsee vähän laskemaan kierroksia ja rentoutumaan ja lepäämään ja nukkuu riittävästi, niin se on aina eteenpäin oman terveyden edistämisessä. Ja sitten vielä yhtenä elintapa-asiana on tämä ylipaino. Tietenkin se on hyvä asia, että normaalipaino, jos on ylipaino, normaalipainoa ei tarvitse tavoitella. Riittää se, että 5% lähtöpainosta pystyy alentamaan pysyvästi, niin se auttaa jo alentamaan verenpainetta. Ja samalla suositellaan myös sitten siitä, että sitä, että tähän liitetään myös suolan vähentäminen ja muutkin terveelliset elintavat, jotta saadaan pysyviä vaikutuksia ylipainoon. Vaikutuksen kanssa. Joo, siellä on tullut vielä kysymyksiä myös kivennäisvedestä. Kivennäisvesissä, joo, vissyvesi on oikeastaan semmoinen perinteinen, jossa on runsaasti natriumia. Ja yleensä se nimi jo kertoo siitä, että siellä on natriumia enemmän kuin näissä muissa kivennäisvesissä. Mutta sekin kannattaa tarkistaa siitä kivennäisveden pakkauksen tai pullon kyljestä, että minkä verran siellä natriumia on. Onneksi suurin osa kivennäisvesistä on vähän natriumia, sieltä niitä voi sitten käyttää ihan huoletta päivittäin. Mutta meillä on nyt aikaa kysymyksille. Kiitos. Tässä on tullut aivan erinomaisesti jo vastattua. Tuija osasi kätevästi vastata tuossa oman puheensa lomassa. Ja Mari Bleck-Vehkaluoto on vastannut erittäin moniin kysymyksiin suurella ammattitaidolla. Kiitos, Mari. Ja tässä on vielä kasattu muutamia kysymyksiä, mihin ei vielä löytynyt vastauksia. Ja me voimme tässä Tuijan kanssa nyt sitten yhdessä vastata. Ja vielä on aikaa jättää sinne chattiin lisää kysymyksiä. Ensimmäiseksi täällä on tämmöinen kysymys otettu, kun jos on nousevan aortan laajentuma, ja sehän tarkoittaa sitä, että nouseva aorttahan on se ensimmäinen iso verisuoni, joka sydämestä lähtee ja ottaa sen
kaiken paineaallon ensimmäisenä vastaan. Ja silloin, jos aorta on jo laajentunut, niin verenpaineen hoito on ihan todella tärkeää. Ja tässä nyt sitten kysyjä on kirjoittanut, että verenpaine alentaa, verenpaine on usein niinkin alhainen, että yläpaine 94. Ja onko se nyt sitten liian matala, niin nyrkkisääntönä voi sanoa, että jos tämä madaltunut paine ei aiheuta mitään erityistä haittaa. Haittanahan voi olla se, että kun nousee ylös tosiaankin istumasta, pitkään istunut sohvalla ja siitä lähtee liikkeelle, niin saattaa vähän huimata, joutuu ottaa vähän kiinni siitä sohvan pielestä. Mutta kun paine sitten tasaantuu hyvin nopeasti, niin tilanne on aivan ok. Et jos ei tästä mitään erityistä haittaa aiheudu, niin se on ihan fine. Monillahan on, niin kuin esimerkiksi itse olen toistaiseksi vielä onnellisessa asemassa, että verenpaine on luonnollisestikin siinä yläpaine 100 luokkaa, ja olen varsin tyytyväinen tällaisen painetasoon, että toivotaan, että se säilyy sitten mahdollisimman pitkään. Ja sitten on näistä elintapamuutosasioista, että jos sit muuttaa elintapojaan paineen alentamiseksi, niin kuinka pitkään voisit seurailla tilannetta, niin käypähoitosuositus, joka itse asiassa on aika vastikään uusittu, toteaa, että noin puoli vuotta saa seurata niitä paineita. Se on tietysti eri asia, jos ne paineet on lähtötasossa jo niin kuin todella korkeat, että yli 160 yläpaine, niin kyllä silloin lääkitystä tarvitaan ihan välittömästi. Että semmoista tilannetta ei voi jäädä kuukausiksi seuraamaan, mutta jos paine on vain lievästi kohonnut, niin elintapamuutosten vaikutusta neuvotaan seuraamaan noin puolen vuoden ajan. Siinä vaiheessa se pitäisi jo näkyä se muutos. Yksi tavallinen virhe on se, että jäädään vuosikausiksi odottamaan sitä. Sullakin on varmaan Tuija samanlainen kokemus, että odotetaan, että vuosikausia, että jotain tapahtuisi. Ehkä ylipaino on tämmöinen tyypillinen asia, että se tavallaan odotetaan, että se laihtuminen tapahtuisi hyvinkin nopeasti, mutta näinhän ei useinkaan välttämättä ole. Niin, ja vaikka tavallaan sitten elintapamuutoksella saadaan verenpainetta laskemaan jo siinä 1-2 kuukauden aikana, riippuen siitä, kuinka suuria muutoksia tekee, niin sehän voi olla aika tehokastakin, mutta omin päin ei pidä lääkehoitoa mennä rustaamaan, että se on aina lääkärin kanssa tehtävä. Näin juuri, eli sitten yhdessä katsotaan se, että mitä lääkettä voi vähentää ja voiko vähentää ja millä tavalla se tapahtuu. Sitten täällä on, vaikuttaa runsas unien näkeminen ja heräily, niin toki jos se uni on katkonaista, niin se voi vaikuttaa. Että unen vaikutuksista tiedetään, tästä oli itse asiassa verenpaineyhdistyksen seminaarikin viime perjantaina, että on aika tuoretta tietoa, niin verenpainehan laskee siinä syvän unen aikana, kun taas siinä REM-unen vaiheessa, missä niitä uniakin nähdään, niin verenpaine itse asiassa vaihtelee aika paljonkin, että siellä voi tulla verenpaineen kohoamisiakin. Että se on nimenomaan se syvän unen vaihe, joka vaikuttaa, ja jos tulee katkonaista unta, esimerkiksi joutuu käymään eturauhasvaivojen kanssa tosiaan vessassa monta kertaa yössä, niin se aina katkeaa se uni, ja ihminen ei pääse siihen syvään uneen vaiheeseen niin pitkään kuin pitäisi. Tässä on Tuija suolasta useampikin kysymys. Tämä on tosi tärkeä tämä suola-asia, koska se on meillä länsimaissa ja Suomessakin edelleen aika iso ongelma. Joo, kyllä tuo tavallaan kysytään, että kuinka pitkään mittauksessa näkyy esimerkiksi liian suolinen ruoka, niin kyllä se on tämä sama 1-2 kuukautta, kun lähtee niitä muutoksia tekemään, niin suuntaan jos toiseen, että jos suolaa lisää, niin ei se hetkessä nouse se verenpaine, vaikka se on tavallaan aika ison monen mekanismin kautta suola vaikuttaa verenpaineeseen, niin kyllä se näkyy sitten muutamien viikkojen kuluessa kyllä. Ja niin kuin toisinpäinkin, kun vähentää suolaa, niin sitten muutamien viikkojen parin kuukauden ja päästä. Ja ne verenpaineen suolavaikutuksethan on aika moninaiset. Mm. Tuossa oli aikaisemmin kysymys, että jos on verenpaine normaali, niin saako käyttää suolaa huoletta, niin näin ei Tuija suinkaan ole. Ei, kyllä se vaikuttaa siis selkeästikin, oliko se vasemman kammion liikakasvua nostaa. Ja sitten suora, on havaittu tutkimuksessa ihan suora vaikutus siihen, että mitä enemmän suolaa syö, niin sitä suurempi riski on sairastua syöpäverenkiertotauteihin ja aivoverenkiertohäiriöihin. Eli se ei välttämättä mene se mekanismi verenpaineen kautta pelkästään. Ja sitten kysytään, että tähänkin aika usein törmää, että jos natriumarvo on matala esimerkiksi lääkityksen vuoksi, niin kun tiedän, että monet epilepsialääkkeet voivat aiheuttaa natriumarvon laskua, niin pitääkö sitä ikään kuin korjata suolalla, niin ei missään tapauksessa. Eli se suolan lisääminen ruokaan ei ole oikea tapa toimia. Eli aina kun tavataan, jos tavataan verikokeessa
matala plasman natriumpitoisuus, niin hoitavan lääkärin tehtävä on ensiksi miettiä tosiaan, että minkä takia se natrium on matala. Esimerkiksi sydämen vajaatoimintapotilailla on natrium matala ihan sen takia, että on turvotuksia. Ja se ikään kuin se veritilavuus laimenee, ja tämä aiheuttaa sen matalan natriumin, tai on maksaongelmaa, jonka vuoksi se natrium on matala, ja se ratkaisu ei missään tapauksessa ole suolan lisääminen. Et on vain erittäin, erittäin harvinaisia tilanteita, että se matala natriummittaus aiheutuu suolan vähyydestä. Et tiedetään toki tämmöisiä hyvin harvinaisia tauteja, mutta pääsääntöisesti voi sanoa, että ei lähdetä korjaamaan suolaa lisäämään. Eikä lisäämällä lakritsin käyttöä. Ei sitäkään, juuri näin. Joo. Ja tässä tosiaankin näistä kysymyksiä satelee sinne. Ihanaa, että olette erittäin aktiivisia. Tuossa on suolesta yksi tämmöinen hyvä käytännön keino tai vinkki, että suolan käyttö vähenee melkein huomaamatta, kun vaihdat suola-astiassa olevan T-lusikan mittalusikan maustemittaa. Eli se on se semmoinen pikkurillin kokoinen maustemitta. Sitä mäkin suosittelen kyllä siihen, että kun suolan käyttöä tai suolan määrää mittaa, niin käyttäkää ihan sitä pikkumittaa, niin sen avulla pystyy helpommin vähentämään. Ja hyvänä asiana on tietenkin se, että suolan vähentämiseen tottuu makuaisti pikkuhiljaa, ei heti, mutta pikkuhiljaa, että sen takia ehkä semmoinen asteittainen vähentäminen on kiva tapa vähentää suolan käyttöä. Ja täällä on suolasta muuten tämmöinenkin, että miksi yhdistys ei lobbaa suolaveroa. Ehkä sä voit ottaa tähän näihin terveysveroihin lyhyesti kantaa, Tuija. Että... Joo, kyllä me ollaan mukana näiden asioiden kanssa, että kaikki keinot, millä me saadaan vähennettyä suolan käyttöä, mutta myös monia muitakin ravitsemusasioita, niin on hyväksi ja on avuksi kaikille. Me ollaan kaikissa näissä mukana kyllä näissä aloitteissa. Tuossa on sitten tämmöinen kysymys, mihin monesti myöskin törmää, että jos on vaihteleva verenpaine, että joskus on niin kuin vaarallisen korkeat 160-120 taso ja joskus taas sitten 110-75, että mitä kannattaisi tehdä. Niin tämmöisessä tilanteessa itse lähtisin, jos tämmöinen henkilö tulee vastaanotolle, niin pohtimaan juurikin ensinnäkin niitä elintapatekijöitä, että onko siellä näinä korkeina päivinä, onko siellä edellisinä päivinä ollut esimerkiksi erityisen runsassuolaisia ruokaa ollut syöty ravintoloissa tai muuta, että onko siellä tämmöisiä tilapäisiä tekijöitä. Ja myöskin sitten se, että jos on lääkehoito, niin sitten kannattaa vähän katsoa niitä lääkkeenottoaikoja. Eli tästäkin on tutkimusnäyttöä, että tietyt verenpainelääkkeet, kun ne otetaan illalla, niin se onkin niin kuin paljon hyödyllisempää kuin aamulla otettuna. Et toki perinteisesti aina lääkitys määrätään useinkin justiin aamusta, mutta voi olla hyödyllistä esimerkiksi nämä aseistajalääkkeet, että ne siirretäänkin iltaan otettavaksi, niin näillä lääkkeenannosteluilla voidaan saada sitten tasapainotettua sitä tilannetta. Tuossa on kysymys siitä, että miten tuo ylipainon pudotuksen 5% lasketaan aloituspainosta vai omasta ihannepainosta, niin kyllä se on sitä lähtöpainosta. Että se, mikä on tämänhetkinen paino, siitä 5%, niin sillä saadaan jo sitten tuloksia aikaan. Tokihan tämä on aina yksilöllistä tämä vaikutus, ja aina kannattaa muistaa se, että painoa hallitaan niillä elintavoilla ja halutaan hallita pysyvästi ja tehdään pieniä askeleita niin, että ne istuu sinne omaan elämään, jotta ne on pysyviä. Ja tavoitteena on todellakin vähentää sitä rasvakudosta, eikä pelkästään sitä painoa, vaan nimenomaan sitä rasvakudosta, joka on sitten aiheuttamassa ylipainoa. Täällä nyt sitten on kysytty, että vaikuttaako verenpainelääke tyroksiinin imeytymiseen, niin ei pitäisi. Nämä verenpainelääkkeet, mitä käytetään, niin esimerkiksi nämä tavallisimmat, niistä on erittäin paljon kokemusta ja ne eivät vaikuta juurikaan muiden lääkkeiden imeytymiseen. Että tyroksiinihan pitää muutenkin ottaa toki niin tyhjää vatsaan aamulla heti ensimmäisenä, mutta tosiaankin niin ei pitäisi olla tällaisia yhdistelmiä, niin kuin esimerkiksi joissain verenohennuslääkkeissä sitten sareotoniminen, jota käytetään eteisvärinän vuoksi, niin pitää ottaa aamiaisen kanssa, eli pitää olla jotain ruokaa, että se imeytyy. Mutta verenpainelääkkeissä harvemmin on tällaisia erityisiä, että ei saa ottaa jonkun toisen lääkkeen kanssa yhtä aikaa, tai sitten, että pitää sen kanssa syödä jotain tai ottaa tyhjää vatsaa. Täällä on yksi mielenkiintoinen kysymys siitä, että en yleensä juo vissyvettä, mutta nyt minulle suositeltiin sitä päivittäin, koska suonenvetoa. Tämä on varmaan aika yleinen semmoinen, että suonenvetoon suositellaan, että laitetaan
merisuola kides kielen alle tai suositellaan enemmän suolaa? Miten sen? Itse en ole koskaan suositellut tällaista kenellekään. Että en, se ei ainakaan perustu mihinkään tutkimusnäyttöön. Et enemmänkin tuo magnesium, mikä tuossa mainitaan, niin saattaa vaikuttaa. Kaiken kaikkiaan tietenkin tämä suonenvetoasia on vähän kinkkinen juttu, koska mitään semmoista oikein hyvää lääkettäkään meille tai keinoa ei ole siihen vaikuttaa. Että, että ehkä se magnesium on kuitenkin se paras. Et en suosittelisi mitään suolaa. Aivan. Joo, se ei ole mikään täsmävaikuttaja, että se menisi sinne pohkeeseen vähentämään joo, sitä suonenvetoa tai lihaskramppistahan siinä on kysymys. Nimenomaan, joo. Juuri näin. Että tietenkin sitä lihaskramppien syitä täytyy sitten lähteä ehkä pohtimaan, että mikä se alkuperäinen ongelma on siellä taustalla. Melkein ajattelisin näin, että suolaa on melkein vaikea saada liian vähän ylipäätään nykyisellä ruokavaliolla tai ruokavaliolla, joo. Että tuskin se liian alhaiseksi menee, vai onko sitten sellaisia tilanteita, että se voisi mennä? No olen joskus aikoinaan hoitanut kieltämättä tällaista missiä, joka söi pelkkiä salatinlehtiä, joi vettä ja sitten tuli vaarallisen matalat natriumit, mutta tämähän on ihan ääri-ilmiö, siis tämmöinen aivan äärimmäinen dietti, joo, jossa joo. Sitten näin tapahtuu. Juodaan paljon nestettä tai siis kyllä, vettä. Kyllä, juuri näin. Melkästään. Juodaan paljon vettä ja niin syödään vaan salatinlehtiä, niin näin saattaa tapahtua. Joo, sehän ei ole suositusten mukaista syömistä ei. Eikä juomista ollenkaan. Joo. Ja täällä sitten on kysytään, että miksi sepelvaltimoiden palolainoksen jälkeen määrätään henkilölle verenpainelääkettä, vaikka henkilö ei ole sairastanut verenpainetautia. Ja aiemmin oli kysymys vähän näistä hoidon tavoiterajoistakin, että onko se nyt alapaine 85 vai 80, niin tässäkin noudatetaan yksilöllistä arviointia, eli verenpaineen hoidossakin tietysti pitäisi pyrkiä mahdollisimman yksilölliseen hoitoon, ja silloin kun on sepelvaltimotauti, niin todellakin halutaan, että ne olisi sen alle 130/80 ne paineet, jos sitten muuten ilman sepelvaltimotautia olisikin 135/85. Ja miksi on määrätty sitten sepelvaltimotautipotilaalle, kun palolainus on tehty, niin kysehän on siitä, että henkilö sairastaa sepelvaltimotautia. Niin nämä ase-estäjälääkkeet, mitkä mainitsin tuossa alussa, niin niillä on hyvin paljon myös osoitettu verisuonia hoitavaa vaikutusta ilman että kyse olisi varsinaisesti verenpaineen laskusta, vaan nimenomaan nämä ase-estäjälääkkeet hoitaa tavallaan niitä verisuonen sisäpintaa. Ja samalla tavalla muuten, kun koronapandemia alkoi, niin varsin pian huomattiin, että henkilöt, joilla oli näitä ase-estejä ja ATR-lääkkeitä, niin sairastuvat harvemmin vakavaan koronatautiin. Ja siinäkin oli nimenomaan tämä verisuonia suojaava vaikutus taustalla. Yksi kysymys tuossa vielä pistää silmään. Kannattaako lievästi kohonneeseen verenpaineeseen aloittaa heti lääkitys vai yrittää ensin laihduttaa lisää liikuntaa ja vähentää suolaa ruoasta? Elintapa-asioista sanoisin, että ne kannattaa aina. Kyllä. Ja sitten se, että mistä aloittaa, niin oikeastaan se, mikä on itselle helpointa juuri sillä hetkellä, ja mikä tuntuu, että tästä pääsisin alkuun, niin se on hyvä. Ja lääkehoidosta vastaa aina lääkäri. Joo, näin juuri. Ja se on juuri se muutama kuukausi, mitä tilannetta voi seurata, mutta ei liian pitkään. Et sitten voi vaikka tilapäisesti, jos on pitkä laihdutusprosessi käynnissä, niin tilapäisesti tilapäisesti sitten vaikka myöhemmin sit voi aloittaa se lääkitys ja myöhemmin keskeyttää. Sitten kysytään, että osaatteko sanoa mitään hormonikorvauslääkkeiden vaikutuksesta verenpaineeseen. Niin toki on mahdollista, että tämmöiset, nyt on puhe varmaankin erityisesti naishormoneista, että kun esimerkiksi nuorille tytöille aloitetaan ehkäisypillerit, niin silloin verenpaine aina mitataan ja seurataan, ja jos verenpaine on koholla, niin itse asiassa ehkäisypillereitä ei saisi sellaiselle niin kuin suun kautta annosteltavia määrätä. No sitten ikääntyessä, niin kun mennään sitten menopaussin jälkeiseen korvaushoitoon, niin kyllä siinäkin se verenpaineen seuraaminen on tärkeää. Että tietenkin tämä kohonnut verenpaine on siinä postmenopausaalisessa, eli menopausin jälkeen niin yleistä, että aika monilla on verenpaine joka tapauksessa koholla. Ja se hormonikorvaushoidon vaikutus loppujen lopuksi on siinä kokonaisuudessa aika pieni, koska kuitenkin täytyy miettiä, että mitä sillä hormonikorvaushoidolla hoidetaan, esimerkiksi unenlaatua. Jos se on aika tavallista, että uni häiriintyy ja sitten verenpaine nousee vielä enemmän sen takia, ettei pysty nukkumaan hyvin. Eli nämä on kaikki kokonaisuuksia.
Erinomaisia kysymyksiä me on saatu, että meillä alkaa aika loppua tämän webinaarin suhteen. Laitetaan sinne vielä lopuksi teille näytille muutama hyvä nettisivu. Eli sydän.fi:stä löytyy lisää tietoa. Sydän.fi kautta verenpaine. Sieltä löytyy vastauksia näihin kysymyksiin, mitä esitettiin, ja varmasti moniin muihinkin kysymyksiin, mitä teillä heräsi tässä luennon aikana ja sen jälkeen. Ja sitä verenpaineen omaseurannasta, mittaamisesta ynnä muusta myös löytyy omia artikkeleita. Ja sitten vielä voi käydä testailemassa sitten omaa tietämystään tuosta verenpaineesta, sydän.fi kautta testi kautta verenpaine. Ja kaikille webinaariosallistujille lähetetään kysely. Toivotaan, että te vastaatte tähän kyselyyn ja me saadaan palautetta sitten tästä meidän webinaarista. Ja tämä luentohan taltioidaan ja tämä löytyy sitten sieltä sydän.fi kautta verkkoluennot osoitteesta. Sieltä voi käydä sitten myöhemmin vielä katsomassa. Kertaamassa tietoja ja opittua. Hyvä. Kiitos kaikille. Kiitos paljon. Hei hei.